Tervetuloa konserttiin, jossa musiikki koostuu improvisaatioista. Yleisö voi tulla improvisaatioihin mukaan soittamalla viisikielistä kannelta tai laulamalla äänimaisemia tekemällä. Mä olen siellä ohjaamassa ja opastamassa matkan varrella sen lisäksi tietysti, että itse laulaen improvisoin kaiken muun kudoksen päälle. No nyt kurkistetaan tähän kanteleeseen vähän tarkemmin. Se on nyt mulla tässä korkealla sen takia, että se näkyisi siihen kameraankin oikein hyvin. Kanteletta monesti soitetaan tässäkin näkyvillä mansikka- ja mustikkasoinnuilla, mutta tänään me tässä konsertissa unohdamme ne kokonaan. Ja soitetaan tällä tavalla näppäillen. Koko kantele alkaa pikkuhiljaa resonoimaan näistä ilmaan näpätyistä sävelistä. Kanteleen kielet on nyt nimetty 1, 2, 3, 4, 5. Ja voit ottaa myös siis oman kanteleesi mukaan ja katsoa vaikka kotona, että se on viritetty jo valmiiksi D-molliin. Elikkä D, E, F, G, A. D, E, F, G, A säveliin. Ja nyt tässä tulevassa konsertissa niin näppäillään tiettyjä kieliä. Kelloimprovisaatiossa onkin nämä 3 ääntä mukana vahvasti, niin voi näitä muitakin kieliä sinne toki soittaa mukaan. Mitään näistä kielistä ei ole väärä soittaa missään kohtaa, mutta meillä on kuitenkin sellaisia kotiääniä näissä eri kappaleissa. Esimerkiksi tässä ensimmäisessä se oli tuo sävel E, eli kakkoskieli. Mutta mä ohjaan koko konsertin ajan, että mitä milloinkin soitetaan, ettei tarvitse siitä asiasta huolehtia sen enempää. Vaikka kanteleet on viritetty D-molliin, niin vaihtamalla kotiääntä, ja nyt se on tuo neloskieli, eli G-sävel, niin saadaankin ihan erilainen soitto aikaiseksi. Tai voidaan vaikka näpätä yhtä aikaa niitä nelos- ja ykköskieltä. Tempust adest floridum surgent namque flores vernales in. Tässä pientä maistiaista tästä tulevasta konsertista. Voit ottaa siis mukaan oman kanteleesi, tai sitten minulla on siellä lainakanteleita antaa soitettavaksi noin 20 kappaletta. Ja jos ei tunnu siltä, että haluan nyt soittaa kanteletta, haluan vain kuunnella, kenties laulaa jonkun virren yhdessä kanssamme, niin kaikki on mitä mainioimmin mahdollista. Sydämellisesti tervetuloa.